Moikka ja tervetuloa mukaan! Tässä jutussa pureudutaan nyt yhteen tosi isoon ja tärkeäseen juttuun nuoren elämässä, eli siihen, mitä tapahtuu peruskoulun jälkeen. Käydään läpi yhteishaun kiemuroita ja tutustutaan erityisesti siihen, millaista on lukio-opiskelu Espoossa. Joo, ja just tämä kysymys on varmasti monella teistä nyt päällimmäisenä mielessä. 9. luokka alkaa olla lopuillaan ja edessä on isoja päätöksiä. Mihin suuntaan tästä pitäisi lähteä? Katsotaanpa vähän, mitä vaihtoehtoja on tarjolla. Mutta hei, ennen kuin mennään yksityiskohtiin, niin hahmotellaan vähän kokonaiskuvaa. Suomen koulutusjärjestelmä on vähän niin kuin kartta, ja nyt on hyvä hetki katsoa, missä kohtaa sä olet ja mitä reittejä siitä eteenpäin lähtee. Okei, eli sukelletaanpa tähän kaavioon. Niin kuin näkyy, kaikki lähtee liikkeelle perusopetuksesta, jonka sä olet just päättämässä. Siitä eteenpäin aukeaa 2 pääväylää, lukio ja ammatillinen koulutus. Mutta se kaikista tärkein juttu on huomata, että vaikka polut on erilaisia, molemmat antavat lopulta jatko-opintokelpoisuuden. Tämä tarkoittaa siis sitä, että niin lukion kuin amiksenkin jälkeen ovet ovat auki korkeakouluihin, eli yliopistoihin ja ammattikorkeakouluihin. Eli se eka vaihtoehto on lukio. Se on yleissivistävä polku, joka keskittyy teoriaan ja antaa todella laajan pohjan jatko-opintoihin, erityisesti jos mietit yliopistoon hakemista. Lukiossa tavoitteena on tietenkin ylioppilastutkinto. Sitten se toinen pääreitti on ammatillinen koulutus. Tämä on paljon käytännönläheisempi vaihtoehto, jossa opiskellaan ihan konkreettiseen ammattiin. 3 vuoden jälkeen sulla on ammatillinen perustutkinto kädessä ja valmiudet siirtyä suoraan työelämään. On tosi tärkeää muistaa, että tämäkään polku ei sulle mitään ovia. Se antaa ihan täyden kelpoisuuden hakea korkeakouluun. No entäs sitten, jos et ole vielä ihan varma omasta suunnasta, tai tuntuu, että taidot kaipaisivat vähän vahvistusta? No just sitä varten on olemassa TUVA-koulutus. Se on vuoden mittainen valmentava jakso, joka auttaa parantamaan opiskeluvalmiuksia ja selkeyttämään tulevaisuuden suunnitelmia ennen kuin siirtyy lukioon tai ammatilliseen koulutukseen. Okei, nyt siirrytään sitten käytännön asioihin. Miten näihin koulutuksiin sitten oikein haetaan? Käydäänpä läpi yhteishakuprosessi ihan askel askeleelta. Ihan ensimmäisenä, ja tämä on tosi tärkeää muistaa, Suomessa on oppivelvollisuus aina 18-vuotiaaksi asti. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että sun on jatkettava opintoja peruskoulun jälkeen. Ja mikä parasta, tämä toisen asteen opiskelu on sulle ihan täysin maksutonta. Yhteishaku itsessään etenee tosi selkeiden askelten kautta. Kaikki lähtee liikkeelle keskustelusta oman koulun opon eli opinto-ohjaajan kanssa. Hän on ihan avainasemassa ja auttaa sua pohtimaan eri vaihtoehtoja. Sen jälkeen sä päätät sun hakutoiveet, täytät hakemuksen opintopolku.fi-palvelussa, osallistut mahdollisiin pääsykokeisiin ja lopulta otat sen sulle tarjotun opiskelupaikan vastaan. Ja tässä näkyykin yhteishaun tärkeimmät päivämäärät. Vaikka tämä vuosiluku on esimerkki, niin aikataulu pysyy yleensä tosi samankaltaisina vuodesta toiseen. Pääsykokeet on yleensä keväällä, tulokset tulee kesäkuun puolivälissä ja paikka pitää vahvistaa aika nopeasti sen jälkeen. Nämä päivämäärät kannattaa ehdottomasti laittaa kalenteriin heti, kun ne julkaistaan opintopolussa. No niin, nyt kun yhteishaun perusteet on hallussa, niin syvennytään yhteen vaihtoehtoa vähän tarkemmin. Eli millaista se lukio-opiskelu Espoossa ihan oikeasti on? Lukio kestää yleensä sen 3 vuotta, mutta sen voi tehdä ihan joustavasti myös 4 vuodessa. Ja niin kuin aiemmin sanottiin, opiskelu on maksuttonta ja koulu antaa sulle läppärin ja kaikki tarvittavat oppimateriaalit. Ja tosi tärkeä juttu on myös se, että sä et ole siellä yksin. Tukea on aina saatavilla opettajilta ja opiskeluhuollon ammattilaisilta. Lukio on kyllä selkeä askel kohti itsenäisempää opiskelua. Se tarkoittaa käytännössä enemmän vastuuta omista aikatauluista ja huomattavasti enemmän lukemista ja kirjoittamista. Ja just tämän takia se vankka pohja peruskoulun aineista on niin tärkeä. Pääkaupunkiseudulla, Espoon mukaan lukien, tämä näkyy myös siinä sisäänpääsyrajassa, joka yleensä on vähintään se 7 keskiarvo. Tässä on muuten yksi jännä yksityiskohta lukion rakenteessa. Lukuvuosi on jaettu 5 jaksoon. Jokaisella jaksolla on siis ihan oma lukujärjestyksensä ja se päättyy koeviikkoon, jolloin keskitytään pelkästään tentteihin. Tämä rytmittää opiskelua tosi selkeästi. Espoossa on ihan mieletön valikoima lukioita, ja monella niistä on omat erityiset painotuksensa. Tässä on vain muutama esimerkki. Otaniemessä keskitytään matikkaan ja luonnontieteisiin, Tapiolassa taas musiikkiin, Haukilahdessa urheiluun ja Viherlaaksossa kuvataiteeseen. Eli vaihtoehtoja löytyy ihan varmasti joka lähtöön.
Ja kun puhutaan erikoislinjoista, on ihan pakko nostaa esiin IB-linja, eli International Baccalaureate. Se on siis kansainvälisesti tunnettu kokonaan englanninkielinen lukio-ohjelma. Kuten tästä rakenteesta voi vähän nähdä, ohjelman ytimessä on oppimisen teoria, ja se rakentuu todella laajan ainevalikoiman ympärille, kielistä tieteisiin ja taiteisiin. Se on todella monipuolinen paketti. Eli kertauksena ne tärkeimmät pointit IB-linjasta. Opetus on englanniksi ja Espoossa sitä tarjoaa Etelä-Tapiolan lukio ja ruotsinkielinen Matlidens gymnasium. Opinnot alkaa sellaisella valmistelevalla vuodella, jonka jälkeen syvennytään 2 vuoden ajan 6 eri aineryhmään. Tämä on ihan loistava vaihtoehto, jos sua kiinnostaa kansainvälinen ura. Olipas siinä paljon tietoa. Mutta ei hätää, mistä sitten löytää vielä lisää apua ja resursseja omien valintojen tueksi? Mennäänpä meidän viimeiseen osioon. Tässä on ne kaikista tärkeimmät paikat, mistä hakea tietoa. Espoon kaupungin oma Hae lukioon sivu ja tietysti valtakunnallinen opintopolku.fi ovat ne, mistä löydät esimerkiksi aiempien vuosien sisäänpääsykeskiarvot. Muista myös tsekata lukioiden omat nettisivut ja somet. Ja ehkä se kaikkein paras vinkki, mene paikan päälle. Tammikuun avoimien ovien päivät on ihan paras tapa aistia koulun fiilistä. Mä tiedän, tämä kaikki voi tuntua tosi isolta ja jopa vähän stressaavalta, mutta muista, että sä et ole yksin tämän asian kanssa. Jutelle rohkeasti opolle, opettajille, sun vanhemmille ja kavereille. Hengitä syvään ja mieti ihan rauhassa, mikä sua oikeasti kiinnostaa. Ja ihan lopuksi vielä tällainen ajatus. Tulevaisuuden suunnittelu ei ole mikään yksittäinen päätepiste, vaan se on matka. Tärkeintä on vaan ottaa se seuraava askel. Ihan hirveästi onnea ja tsemppiä sun omiin valintoihisi.